parissa taas ja nyt tota mukavat kelit ollut tuossa, että parikymmentä ollut lämmintä päivällä ja semmoista, että lumet on saanut aika kovaa kyytiä ja ollaan tota matkalla tosiaan, niin me lähden tota kelkan laittamaan talliin ja ajattelin siitä tehdä sitten vähän videon samalla höpissä niitä näitä ja sun muita juttuja. Okei. Lähdetään sinne jatkaa hommia ja katsellaan siellä paikan päällä sitten uudestaan. Pääsin tänne paikan päälle, niin siellähän se kelkka on jo. Kun pääsee sinä, kun käytiin tuolla pilikkimässä, niin hiekka teillä vähän se meni vähän likaiseksi, että mutta tuota, eiköhän me siitä on aivan kuraassa koko vehe. Hyvin pysyy muuten se piilossa tuolla, kun on skiidon ressuvalla. Ei kukaan varastakaan sitä. Tuossa muuten on aika hieno tuo tarrahomma, että mutta joo. Aletaanpa, käydäänpä tuolla tallissa sitten katsoa, että miten me saadaan tuota kelkka sinne sisälle ja mitä kaikkea siellä on eesä. Viisikymppinen fööni siinä yksi ja siinä on vähän kipinät on hukassa. Niin. Tuolla vehkeellä lähdetään sitten kesällä ainakin yksi reissu käymään tekemässä. Silloin kun Tomi saa kans mönkiä, niin silloin lähdetään käymään tuolla semmonen pikkureissu. Kyllä. Silloin ihan mukava käydä pärtsäilee, mukava upottaa se suoho aina. Niin, me aina käy sitä lainaa ainakin yhden kerran kesänsä. Aina kun me käy sillä ajamassa, niin se me käy upottaa sen suohon ja sitten se on siellä ja sitten mennään loppupäivä, kun sitä alkaa tuossa pesemään ja kyllä, mutta se on mukava homma. Ainakin silloin kun on lämmin. Se suo vaan haisee aina niin pahalle, ei vitti, herran kauhea. Täällä silloin se pyörä. No enti, sehän tarviikohan tuota ulos laittaa. Saisin sen periaatteessa tuohon viereen. Ihan tänne eteen asti kovettaessa. Vähän aikaa tässä katoa, että siirränkö me tuota moottoripyörää ollenkaan pois ja jos me ajan kelekan tuohon viereen ja ajan tuonne, niin ettenkö saa ja niin. Muuta jos Skido tuota niin, G4 korisen tuota niin, tarvii pohjapanssariin, niin mulla olisi yksi valkoinen täällä. Paikoillaan se on ollut, mulla oli siinä. Kyllä, sen saa haluaa. Sitten nyt Arctic-kätiosia on vielä. 38 keula se entisen runko. Otetaan ensin tuo kelekka pois perästä, niin katsotaanpa mulla on tuota hanskat taas olla täällä auton perässä. Niin. On niin ravainen tuo, että täällähän ne. Kauheita solomuja pitää nyt tehdäkin tännekin. Örppyset. No jos me vaan kokeile kipata sen pois. Katsotaan miten siinä käy. Joo.
oikein nätisti mahtui sisälle, niin... Joo, nyt on vähän kylmä keli. Pitäis varmaan pessä se, mutta... Emme nyt viitti alkaa. On sen verran kylmä, mutta mie sitten kesällä sen pesaa sen tuossa, kun lämpiä kelit ja... Laittelen sitä sitten kesäteloille ja... Sitten tosiaan ne kesähommat, niin... Laitanko me tarrasarja siihen? Mä en tiiä. Luultavasti. Jossain sopivaan soppariin ja jostakin. Näin ikään, niin... Pemarikin on aika puhas vielä. Te ette varmaan nähnytkään minun pemaria. En ole laittanut Instaan yhtään kuvaa siitä. Enkä... Täällä on mulla se yksi kuva, sinne näkyy vähän perää, mutta... Et ole nähnyt niinkään... Miepä vois kävellä ympäri siitä. Se on Kampe. Jos joku tietää pemareista, niin... E46. Ja tää on 330 diisseli. M57 moottorilla. Ihan makia Kampe on. Tässä on nahkasisusta ja kunnon kuppipenkit ja säätyy miljoonaan suuntaan. Kai se on vissi joku M-Sport tai joku. Ja tällä on mukava ruisailla. Automaatti se on. Ja ei sitä enää kyllä muuta viittikään. Minusta oikeastaan YouTubessa näyttänyt yhtään. Niin. Tämä on siis Eurovagonin semmonen koppikärryn pohoja. Mie siitä vaan revin ne vanhat laajat pois, mitkä on vielä tuolla. Pitää ne viesti pois, niin siihen mie sitten vaan laitoin vähän laitaa tuommoista ja valot ja semmoset. Se on erittäin hyvä, kun se on niin matala tuo. Ja sitten se kippaa, niin se on vain noin korkea tuosta, mitä se on tuo. Niin siihen on oikein nätti ajaa. Ja sitten kun sillä on kaasujousi, mikä piettää kipin pystysä, niin nätti yksin sitä käsitellä. Ja kevyt kärry kaiken lisäksi. Se pärjää siinä aivan mahtavasti. Kyllä se on mukava, kun tulee kesä. Pölisee. Tosiaan muuten. Nyt ihan aivan muuta asia tuli mieleen. Jos te seuraatte minua Instagramissa, niin... Ja teidän muuten pitää seurata siellä. Muuten ei tullut mitään tästä hommasta. Niin. Siellä mulla tuli vastaan siellä se Red Bullin mäkiautokisa ja miettä, no helvetti. Miehän vaan siitä ilmoittaa uija. Sitten mulla tuli tällä viikolla alkuviikosta se hakijapaketti siihen, niin... Mie poikien kanssa ajateltiin, että vois Vasite suunnitella siihen auton. Siihen pitää ensin tehdä se suunnitelma, että minkälainen auto tulee, minkälainen tiimi meillä on, minkälaisia esityksiä, semmoista. Ja me tässä joku kerta, kun me kerkihämme, niin istumaan poikien kanssa pöytään ja vähän piireskellään ja suunnitellaan, niin en tiedä. Sitten jos jostakin syystä päässään siihen tai näin, niin mie varmaan, ois teistäkin varmaan ihan mielenkiintoista, niin tekasin sitten videoita niistä. Mutta se on vielä niin kaukana, että sitä joutuu odottaa vielä, mutta jos sattuu jollakin tuurilla, että me päässään sinne, niin sittenhän se on aivan mahtavaa. Mutta ei mitään, nyt näihin hommiin taas. Tää välisellä laittaa snappia. Niin, eihän mulla snappia oo, ettei... Se on semmonen priva homma vaan. Joo, sinne meni. Pitäisikö käydä mönkijällä ajamassa? Nää, ei vielä. Ootellaan vielä pari kuukautta ainakin. Nyt tultiin tänne sisälle ja tää oli vähän semmonen, en tiedä, halusin kokeilla vähän erilaista semmoista, missä me vähän höpisen mitä sattuu ja en tiedä, saanko me tästä oikein minkälaista semmoista videota, mistä me, aina kun me ollaan höpiseen, niin me höpisen sitten vähän sitä sun tätä ja sitten mennään itekin välissä sekaisin, mutta aika hyvin tästä kuitenkin selviydyttiin ja 80% ei oo tilannut minun kanavaa, niin käykää perhana tilaamisessa tuolta alhaalta ja painakaa sitä kelloa sitten vierestä, niin saatte sitten ilmoitukset hetikkö. Mie taas laitan uutta videota ja ne on aina niin mahtavia, niin kiitoksia vain kaikista tuesta ja
kaikista tilaajista. Niin. Ja tämä video alkaisi olla sitten tässä taputeltuna, niin ei muuta kuin kiitoksia, että katsoitte. Ja pistäkää kommenttia, että mitä tykkäsitte. Ja sitten reppullikisa hommasta, niin pistäkää kommenttia alas, niin minä sieltä sitten katselen niitä. Ja näkemiin, nähdään seuraavassa videossa. Näitä en muuten varmaan laita auton perään, kyllä on niin saatana örppiset nyt, että jättää tähän johonkin tallinne ja pesis sitten ne. Koko autohan siinä menee likaseksi, kun tämmöset heittää sinne perään. Perkele. Kyllä. Tuo lauantai. Vähän tylsä. Eikä siinä! Yksin täällä puhuskelen, naapuri varmaan kuuntelee, että mitä hemmettistä on ollut.